Mitä sä voit tehdä, jos sua seurataan esimerkiksi työmatkalla tai muuten vaan kaduilla? Eri ammattiryhmät saattaa kohdata sellaisia tilanteita, että esimerkiksi häiriintyneet asiakkaat voi lähteä seuraamaan työntekijöitä työmatkalla. Ensinnäkin sun täytyy havainnoida sitä sun ympäristöä, siinä liikkuvia ihmisiä. Ja jos sä havaitset tämmöisiä epäilyttäviä henkilöitä, niin hakeudu semmoisille katualueille, missä liikkuu muitakin ihmisiä. Ja jos on hämärää, niin semmoinen valaistu katualue, missä liikkuu muita ihmisiä, olisi hyvä meistä hakeutua. Jos sun on mahdollista, sä voit yrittää enempää provosoimatta sitä tilannetta, ottaa kuvaa tai videoa siitä seuraajasta. Ja jos sä koet tilanteen uhkaavaksi, niin sä voit soittaa joko kaverille, että hei, täällä mä meen, mä oon tässä ja tässä ja täällä on tämmöinen tilanne ja tämmöinen henkilö, tai sitten soittaa suoraan hätäkeskukseen ja hakea sitä apua sitä kautta.